Ja sitten mennään taas kolmososaan. Tämä toinen kierros ei lauantain pelit päätökseen. Ylämäkiväylä 13, 94 metriä muistaakseni, mitä sinä äsken luki taulussa. Niin jotain sitä luokkaa. Midaria varmaan lähtee. Viime vuonna muistan, kun Leksa teki pikku arviointivirheen tässä, kun se heitti tuon ekaan puuhun ja joon tielle, niin se veti siitä driverilla. Joo, mä en ole itse asiassa varma, heittiko Leksa jopa driveria tossa nyt, ihan vaan sen takia, että ei tarvitse ihan niin lujoa heittää. Se voi vetää myös sellaista maata pitkin vähän matalaa. Putterilla, midarilla joutuu kuitenkin heittää aika korkeata. Vasilla vähän lirvahti vasemmalle niin kuin ne pari ensimmäistä niin kuin ensimmäisillä väylillä, mutta ihan putilla. Taas ihan pasin putti etäisyyksillä kyllä. Joo, ei toi ole varmaan kuin 10 jos sitäkään. Siinä on ne pari targetti, puhutaan justiin 10. On kyllä ihaltava toi Teemun vauhti. Se ei kyllä käytä kuin puoli tiimittaa ja jo lähtee nasakasti. Ei tarvitse se heittää kyllä samalla vauhdilla pitkät ja lyhyet. Joo, vähän jäi matalaksi Teemu heitto. Tässä on tosi helppo heittää liian matala. Se on kuitenkin aika jyrkkä se ylämäki, vaikka se ei siltä oikeastaan tiillä näytäkään. PD. Ei, kun Valkkyri. Okei, no sen takia se menikin vähän liikaa oikein. Tulee kyllä takaisin. Vähän meni, mutta... Paljonkaan tosiaan ei puttee, 7? Jäi siitä joku semmoinen, taisi olla vähän enemmänkin. Joo. Oli se enemmänkin, 10 luokkaa ehkä. Teemulla jäi ihan lähestymisheitto kuitenkin. Joo, ei päässyt puttoon. Ei muuta kuin mukin alle vaan, ei mitään syytä lähteä ja on siinä juu varmaan yli 10. Näytti vähän pidemmältä tai lähemmältä, mutta ei sitä ollutkaan. On siinä. Nyt osuttiin jo alarautoon. Edellinen osui putkeen, nyt alarautoon. Turhaan kauan on kestänyt kyllä tuo kalibroitu, mutta kyllä ne koko ajan paremmin menee, ei siinä mitään. Ja koska Pasi oli 10 ja sä olit sitä ennen, niin kyllä Kyllä joo. oli sulla vielä yli 10. Aika hämää välillä kyllä noin kuvakulma. Oli siinä mutta pikkuhiljaa se menee kohti, että harmi, että kierros alkaa olla loppupuolella. 5 väylää jäljellä. Rupee menee likemmäksi. Sitä ensimmäisellä kierroksella osuputti ja sillä pääsi kärkikorttiin, mutta... Millainen oli siinä? Oliko ne sitten vähän lähempänä vai oliko sitä... Siis ekalla kiessillä oli ihan yleisesti ottaen parempaa puttaamista. Että... Joo. Sehän nyt olisi nyt sillä lailla, että sä nyt varsinaisesti mitään lyhyitä on missannut kuin yhden, että... No sen nyt, mutta niin siis sanotaan, että paljon tuommoista sanotaan 9-12 metristä, mitä pitäisi kuitenkin yli puolet laittaa niin, sisään. Se on juu. Niin, kyllä siinä vissi ero tulee, että... Muuten meidän ratakartassa näköjään väärä grafiikka. Siinä oli OV piirretty eri lailla. Se taisi olla vanha graffa, mutta... Mahtaakohan tuossa Itse asiassa en tiedä, onko piirretty edes uutta graffaa, missä menee oikein. Se voi olla, juu. Tai ainakin Juhanalla on ollut vielä käytös vanhaa. Liian tiukkaa linjaa paino, mutta... Leksa paino sinne oikeaan pyltsiin, vähän liian tiukasti. Ineessä pysyi kuitenkin, että ei mitään isompia ongelmia. Näyttää Pasillakin vähän tiukalta linjaa. Pasikin tulee vähän tiukkaa, mutta juuri mahtui ja feidaili sinne aika lailla nätisti keskelle sviittiä. Joo. Parikymmentä metriä siitä kuopalta vielä tasaisen puolelle. Vähän jäi tuollainen seuraileen perään, että kuinkahan mahtui käydä. Se saattaa hiukan jännittää tommonen, kun se ei ihan tiille näy, että mihinkä se päätyy. Ja siis olihan se tosiaan linjasta oikealla. Se tuli siitä mun mielestä sen nurkkamännyn oikealta puolelle, mutta käytännössä täydelliseen paikkaan. Kyllä. Teemu meni sitten metrin leveäksi. Joo, tai näytti niin kuin, että lähti ihan hyvää linjaa, mutta feidasi tosi paljon. Feidasi, olihan se siis pitkä heitto se oli. Joo. Pitkä heitto, että pääsi feidoonkin. Tässä toisaalta mä en oikein näe, mikä järki on heittää ihan täysiä tonne, kun ei sitä kuitenkaan niin paljon matkaa. No se on juuri, että haluaako vähän lyhyemmän lähdin. Siinä tuli hyvä skippi Foreen päästiin tuosta kuopasta vähän ylöspäin. Juu, Forella jää usein siihen kuopan pohjalle, mistä on vähän ilkeä jatkaa. Leksa on kastaja vähän ilkeässä paikassa nyt. No, mutta ei ollut kuitenkaan ihan jumissa. Ai. Siinä aika ilkeästi auttiin päin toi skippi. Siinä oli hiukan enskaria, mutta lähti myös heitto ilman puosumoon niin aika lailla toista auttia kohti. Sieltä sitten... Sieltä kun oikein kuvan skipin saa, niin pääsee vielä sieltä tuli itse asiassa ihan ok skipit. Ison puun alle muistaakseni oltiin taas ihan putilla. Pidetään nyt vielä yleisöön jännityksestä, osuttiinko jo? Teemulla osui siinä välillä oksiin ja se kuoli käytännössä siihen.
Pasilla on kyllä aika huippupaikoilla. Saa pistää putteria. Se on ja vie vähän tälleen, että saa Millihysseen. pikkuhyssen pistää, mutta hiukan pisti Pasikin leveäksi. Joo. Se näytti vielä lähti hyvänä, mutta oli sen verran alivakaa, ettei se sitten feidannutkaan ollenkaan. Ja niin joutuu. Leksaakin tuolta autin päältä iso hyssy. Leksa tuli sieltä ja hyvin tuli. Aika hyvin kun seivasi tosta vielä, jos se niin lähelle tuli, että seivaa paarin. Niin Kyllähän se ihan puttietäisyydelle tuli siitä. lähti kyllä taas vähän Teemulla. Teemulla lähti vähän oikealle sinne puitten alle, ringis kuitenkin. Teemukin. Tämä on niin uskomatonta, että tämäkin on Pasilla oikeasti putilla. Tämä mun silti, vaikka siitä jäi 15 ja vähän huonostaan se, niin se runaa kyllä pääsi runoon siitä. Tällä kertaa ei mennyt. On sullakin sinne kyllä vielä aika paljon. Siitä se vähän tökkäsi sinne, mutta ei siinä paljon yli 10 silti. Tämä matala oli. Joudut puttaan kyllä näkyy oksan alta. Itse asiassa siinä oli semmoinen homma, että siinä oli tosi liukas tanse, se oli jäällä. Oho. Oikein yllätyin, kun Leksan putti ei mennyt sisään. Leksa pisti juu ylitte. Oli ensimmäinen ringin sisältä, kun Leksa ei pistänyt koriin. Mutta kyllä se vaan näyttää, että niin muistutti vaan itselleenkin, että ihminen sekin on. Kyllä. Okei, se aina siltä näytäkin. Paluuputti sitten tuli jo kylmän viileesti. Kyllä se oli varmaan pidempi. Itse asiassa sanoin, että Teemu oli ringissä, mutta Teemuhan oli ihan 4-5 metrissä. Näinkö jää? Se näytti paljon pidemmältä. Joo. Asia Leksa aika tasoissa ja eikä Teemukaan nyt ollut yhtään sitten jäänyt. Sullakin on ollut sitten paaria. Paaria on tullut Pirkku, on päässyt koittoon, mutta ei se putti vielä osunut. Vähän no nyt tulee Pirkku, pitkiä putteja. En sano. Joo, onko tämä vähän semmoinen, mitä Piipon Ville joskus sanoi, että on niin helppo foreväillä, että on vaikea? Se on juuri, että vähän turha helppo foremiehelle. Niin. Joo. Tämä on mullakin sellainen, että mä en tiedä ikinä, että menkö mä heittää paikalta vai vauhdilla. No mulla on vähän se, mä oon nyt viime aikoina heittänyt paikaltani tätä, että Pasilla on liian tiukka, mutta taisi nopeata driveria saa skipit tuolta, jos matala heittää. Mutta nyt kato, siinä vähän lirvahti antsaa, mutta oli niin vakaa, että sieltä se tuli. Olisiko oikein birdie? Onko birdie free muuten vielä? Vielä on Pirkku free. Leksa veti tollain... Leksalla lähti kans vähän vaan suriin. Oli tommonen jännä, että oli niinku periaatteessa yhden askeleen vauhti. En muista, että heittää Leksa tollain normaalisti, vai tuliko se jostain vaan tuossa. Se ei ottanut niinku normaalia mitä askelusvauhtia, vaan periaatteessa astui vaan kerran. Teemu lähti sitten päkkärillä, kun muut heitti foreen. Toisen päkkärillä ihan yhtä helppo heittää, mutta päkkärillä se voi lähteä vähän kyntään. Joo, siellä on se kutrollin mahdollisuus. Ja se Leksan tuli noin hyvin kuitenkin. Tuli kyllä se sieltä skippi, se ei osunut mihinkään puihin, se feidaili puitten välistä. Joo. Teemullakin vähän pitkää puttia, mutta piste. Teemu sai ja hyppäs perään, yli 10 oltiin. Joo, tai astui varsinaisesti hyppy ollut. Siis sä oot lähellä, koska... Olin muistaakseni tossa noin... Aika nostolla ootte Pasin kanssa, kun siinä sun kiekkos on millis. Ihan kupilla, että... Täytyy sanoa silleen, että ei Jessi ilman Pirkkua. Ei Jessi ilman Pirkkua. Sieltähän se tulikin. Juu. Puotan kaikki viisalle sulla yksi päälle. No, yksi päälle ne on ihan jees kiessi periaatteessa, mutta se on vaan tossa porukassa, niin ei sillä pärjää. Joo, ei se nyt katastrofi ole, mutta ei näiden kavereiden perässä sillä pysytä. Sitten on semmonen, sanotaanko näitä tämmöisiä väyliä, mitkä on, niin erottelee ne 4-numeroiset pelaajat 3-numeroisista pelaajista. Että alle tonnin miehillä niin tää on vaikea tiillä pelottaa ja tonnin miehillä tää on peruspöydi, että vedetään joku midari tonne vaan ja nostellaan koriin. Kyllä. Tämä on itse asiassa jännä väylä siinä, että semmoiset vähän heikommat pelaajat niin haukkuu tätä väylää, että se on mitään järkeä, että toinen kapeeseen väliin voi osua. Kyllä, mutta siinä Pasi näytti kakkosruudin FD siihen 4 metriin. Joo, ja joku tosiaan heittää tätä ihan midarilla. Toiset heittää midarillakin jo. Sullakin tää on vähän se, että joutuu driveria oikein laittaa. Hiukan karkas siinä oli niin kuin tonnin miehen ja tämmöisen alle 9,5 miehen ero, että Pasilla oli FD ja mulla bossi kädessä. Se on toki ehkä vähän köykäisemmälläkin driverilla
No menis tietysti. Menis, mutta se on vähän semmoinen touchi-asia, että... Riittävän paljon läpi. Teemulla ei kyllä lähtenyt oikein väylään, mutta jonkun matkaa jatkoi siellä välissä. Juu, ja ei mennyt ihan pahimpaan pertteliin. Leksalla karkas hiukan oikealle ja... Eikö sä haki jotain vähän semmoista niinku alivakalla hyse flipin tyylistä? Hiukan pientä flippiä. Jännä, ettei vetänyt ihan suoraan heittoa, vaan vaikka olla MD2, Leksa-piirosella. Siinä taas jäädä tommonen pikku foreantsaneppi hiukan vajaaksi. Vähän juu. Eikä Leksallako on ihan mennyt putkeen. Nimenomaan ei osunut siihen putkeen. Teemukin pääsee kuitenkin vähän kokeilemaan. Ei siinä mitään, vähän vajaa kokeilu, mutta ihan ok. Joo, sulla jäi kuitenkin 15 metriä vielä. Tuo puuta täällä osaa 15 aika lailla. Eikä. Se oli jäätävä. Oi, että tommonen kun tos jäällä vielä liukuu, niin se tämän päivän puttipelillä se pistää vähän jännittää. Juu. Jännittää sitä paluuputtiakin. Pasilla oli aika paljon parempi avaus kuin muilla. Pasi otti siitä helpon pirkun, kun muut oli vähän vaikeuksissa. No, se oli kuitenkin. Varmasti se oli sen näköinen kuin se pitäisi ollakin. Tommosia ne kuuluu Se oli ollakin. semmonen, mutta eipä siinäkään ollut kuin 5-6 askelta koriin kuitenkin. Että. Ei, mutta nyt se oli semmonen hyvä, nopea ja niinku konfidenssillä vedetty, niin kuin se pitäisikin olla tietenkin. Kyllä siellä saisi jännittää. Kyllä. Joskus se vaan jännittää, sille voi mitään. Joo, ja en mä oikein tuon kiessin noita puttimokia jännityksenkään piikkiin pistää, että enemmän puuttuu vähän semmoista rutiinia. Niin, ja siis tää on kuitenkin huhtikuun alkupuolta, ja niin kuin Nirkkonen sanoi, että ei kaikki voi olla Hirsimäkiä. Että osaa kauden alusta asti heittää. Kyllä. Kyllä siinä kaikilla on semmoista käynnistymisvaikeutta, että Pasi nyt oli tosiaan käynyt Jenkeissä pelailemassa, ja siellä oli vähän rutiinia alla enemmän kuin muilla. Mutta niin kyllä se tuolla tuloksissakin nähtiin, että ei mitään ihan hirmutuloksia oikeastaan kukaan muu pystynyt tekemään kuin nämä pari-kolme kärkeä. Kyllähän siellä Pasi ja Leksa sitten Kyllä. kuitenkin tuloslistasta erottu loppupeleissä aika selkeästi. Älä nyt paljasta vielä. Tässä tulee kolmas ja neljäs kierros vielä videolle. Tulee, mutta kyllähän kaikki tulokset on katsoa. Juhana laittaa toisessa spoiler alert. No joo, ei se, eiköhän ne ole tuolla kisakoneesta muutkin jo nähnyt ne. Näillä videoilla sitten nähdään, että miten niihin tuloksiin päästiin. Tässä muuten meillä kävi meidän ryhmässä, niin Sokan Raimolle kävi aika ilkeä, kun heitti ihan samanlaisen heitä kuin Teemu ja Kimpos tuohon laitaan. Ja ei löydetty, vaikka meitä oli 10 henkeä etsimässä, niin lost iski tuli, ei voi mitään. Sitten kun, nyt on muuten hyvä fora. Joo. Sieltä osui ihan silleen, kun sitä haettiin, vähän se feidaili tonne oikealle, mutta yleensä sieltäkin joku linja löytyy. Joo, siinä piti vielä sanoa, että Raimolla kävi oikein kohtalon ivaa. Sitten kun Raipe lähti takaisin tuonne tiille heittämään sitä riitiitä, niin no sittenhän se tietenkin löysi sen siitä matkalla. Niin ja lost iski oli tietenkin tuomittu jo. Oli, ja sitten se oli tietenkin, että me oltiin etsitty ihan väärästä paikasta. Se oli 40 metriä eri paikassa kuin mistä sitä haettiin. Vaikka kaikki oikeastaan näki, minne se meni, niin ei se. Joskus käy sillä lailla. Tietty kierroksen lopussa ja vähän väsyneitä, niin sitten niin sillain herpaantuu vähän tarkkaavaisuus. Niin kuin taitaa Teemulla näyttää vähän siltä just kanssa. Vähän semmoista väsyneen miehen peliä. Joo, sillä karkas tosta noin. Vaikka koitti ihan tommoista safetyä vaan tohon, että haetaan paaria, niin se karkas kuitenkin sitten tonne toiselle puolen väylä. No just sen näköistä, että ihan millin pielessä ajoitukset teille. Siinä Teemu valittelikin, että ei flipannut. Varmaan oli jotain tosi alivakaata laittanut vähän. Oli juu, ja vähän oli lueskellut tuulta, että vastasta, mutta lukiko sitten hiukan väärin tuulet kumminkin. Joo, ja tietenkin sitten kun tommosen vähän hiljaisemman heiton heittää, niin ei se välttämättä se tuuli sillä lailla vaikutakaan siihen. Ei toki juu. No, sulla on ihan hyvän näköinen paikka. Sieltä päästiin ihan ryno etäisyyksille, hiukan karkas oikealle. No, mut putilla. Leksa upsi. Leksa heittää juu. Hän sanoi, että hän heittää tämmöisiä lyhkäisiä upseja ihan mielelläänkin väliin, että Nummelas jätkät piruilee hälle siitä välissä. Joo, mutta hyvin se tulee. Nyt en oikein näe, että mistä Teemu koittaa. Teemu oli sieltä, se oli siellä 18 tiin suunnassa. Teemu on aika harvinainen pelaa siitä, että tommosia alle 30-vuotiaitakin käytännössä aina heittää, että melkein kaikki muut puttailee niitä. No sieltä saatiin vielä toinenkin piikku kiessiin. Kyllä se tuuri käy joskus.
Meni oikein tuohon ketjuihin tuo kiekko, ei osunut mihinkään rautaa. Kyllä. Joskus menee. Kiivasko Juhana puuhun? Eikö niin, tää oli Sakun kamerasta? Ja Pasilla hiukan vasuri ja tommonen targetille tyypillinen, että se ei huoli noin sivusta. Viikille saidille tuli. Joo. Se on se Hirsimäen määritelmä. Strong side, weak side. Sitten viimeiselle väylälle. Pasi Leksa Teemu edelleen ihan hyvissä ja eiköhän toi sun 3 allekin vielä siellä ihan kärkipäässä pidä. Ei siellä niin hirveästi niitä mitään. En muista, että monelta ne oli. Se oltiinko siinä, sillä oltiin jossain 10. sijan paikkeilla vissiin. Niin. Kuitenkaan ei juurikaan vaikuttanut sijoitukseen, että vaikka vähän kehnompikin. Joo, että kärki toki karkas, mutta... Ei niitä alle paarin kierroksia kuitenkaan liikaa. Niin. Ja jos ei kiesi ilman pirkkua, niin oltiin myös honorissa. Kyllä. Ei kun vähän käänsi ja katsoin, että lähti hyvin. Lähti kyllä kovaa. Hiukan kovaa lähti, mutta Jäkä meni välistä sinne vähän niin kuin tuonne takaoven reitille. Joo, sieltäkin kyllä pelaa. Ei sitä ehkä... Eagle sieltä ei pääse pelaamaan, mutta sieltä on ihan pirkkuun mahikset. Haetko sä Forella niin tuohon keskiväliin vai? Kyllä mä haen siihen ihan niin kuin, periaatteessa feed spotilta feidiä tonne oikealle. Että sieltä jos saa oikein ison skipin tonne oikealle, niin siellä on niin kuin Forellakin periaatteessa chanssi, että pääsee runaan Eagle-paikoille. Joo, mä olin itse asiassa siinä, olikohan 3. vai 4. kies, niin just sain sieltä 2 Forella, pääsin puttailemaan, toki pitkältä, mutta 30 suurin piirtein pääsin kokeilemaan 2 Foren jälkeen Eagleen, mutta ei mennyt. Joo, mä oon sieltä pari kertaa jollain höntsäkiessillä päässyt silleen, että on ollut korin mitalla, mutta toki vähän tuo sivus. Siitä vähän mallia, miten rykästää väylää. Joo, Pasi pisti. Suurin osa vähän seiftailee tommoseen, tai oikein toivon mikään kapea väylää, mutta kuitenkin sillain, että ei mikään leveäkään ole. Niin. Ei, Pasi pisti kyllä ihan keskelle väylää. Joo, näkee oikein, että siellä on kiristyksiä kropassa ja tulee niin kuin keskikroppa mukaan ja saadaan lihaksi sitä voimaa. Ei ole pelkkä semmoinen kädellä rääpäsy. Teemullakaan ei kyllä Teemulla vähän karkas oikealle. Joo. Mutta siellä itse asiassa tuolla oikealla on kyllä tosiaan hyvä olla, jos sinne sattuu pääsemään. On se, mutta se näytti menevän hiukan turhan aikaisin. Että... Leksa jäi sen verran kauas, että tosta ei ole muuta kuin koittaa vaan pelata sinne tielle. Isoimmasta aukosta pikkuantsaa. Joo, mutta periaatteessa kuitenkin väylä on sen 250, oliko vähän vajaakin, 245. Joo. Niin, no se on siellä tiellä just mihin haluaa. Se ei pirkun peliin tuon pitempää heittoa vaadi oikeastaan. Mutta ei ole mitään syytä lähteä tuosta niin täysillä rykiin. Ei, niin kuin itsekin niin vaan ulos kontrolliheittoa, mutta vähän meni leveäksi. Hiukan sekin tuli kuitenkin sellaiselle paikalle, että ei sitä pirkkuvia menetetty ole. Pasikaan ei muuta kuin pelaa vaan ulos tonne. Joo, se on toki. Tuossa näkyy tuossa oikeassa reunassa toi väli, mihinkä tarvitsisi Teemu nyt siellä takavälissä. Aika hyvin saada asettuun siihen, jos haluaisi niin kuin Eagleä päästä koittoon. Teemu oli siellä takareitillä, mistä unelmaheitolla olisi vielä voinut päästä korille. En oikein nähnyt, kuinka pitkälle se Teemu lähti, mutta siinä oli se väli, mistä niin voi päästä, vaikka joutuisikin sinne oikein. Kyllä, hiukan jäi matalaksi. Fode-hyssä olisi pitänyt heittää suht korkea siinä, mutta ei oikein ollut ilmaa alla. Leksa haki kyllä vähän liiankin kaukaa. Leksa haki vähän, mutta kyllä siellä skipeillä kuitenkin tuli likipitäen greenille. Pasilla tuli kuitenkin aika reippaasti tien ylitte, vaikka oli tommonen pikku neppasu vaan tuolta. Joo. Se edellinen heitto. No. Putteria vaan maata pitkin korille. Helppo homma. Oli pitkä päivä, taidettiin mennä jossain, mitähän olisi ollut, tässä kohtaa jossain 5 korvilla ja tästä vielä se toinen lohko lähti vielä jälkeen pelaamaan, että kilpailujärjestäjät taisivat päästä kotiin 10 jälkeen. Itsehän mä olin tässä, no niin, Teemu otti hyvän putin, vaikka jäi se lähäri hiukan vajaaksi. Joo, siinä se oli hyvä, että niin näki, että vaikka vähän oli heitot semmoista ja tämmöistä, kun on vähän väsyneenä jo, mutta pistää sen fokuksen siihen yhteen puttiin, niin sillä pärjää.
taas nähtiin toisinpäin, että kyllä se vaan mestarillekin se virhe tulee, kun on jo pitkä päivä takana. Sattuu ja Pasi oli selkeästi aika vihainen itselleensä ton putin jälkeen. Pidenteristä. Se on väylämitaltaan, keskimitaltaan pisin rata Suomessa. Siitä kun 2 kierrosta painaa päivää, vähän vielä lunta siellä sun tää, niin väsyy vielä enemmän. Niin ei se mikään ihme, että tommosia pikku lipsahduksia tulee. Ei saisi tulla, mutta niitä tulee. Kyllä niitä vaan tulee. Näkisinkin. Joo, kyllä se on ihan niin kuin epärealistista odottaa, että pystyisi täysin puhtaasti pelaamaan kaikki väylät 4 kierrosta 2 päivään. Joo, kyllä se rankka nypistys oli. Sieltä nähdään, että Matti Oksanen tosiaan piti sen hyvän tahtinsa toisella kierroksella. Taisi pelata hot roundia ja nousi siihen kärkikorttiin sunnuntain ensimmäisellä kierroksella. Siellä tommosilla pikkumiinuksilla on vielä, ja tosiaan Lassi, niin kuin muistelikin, niin 10. pysyit. Ihan iskuasemissa.